Kyllästynyt toistuviin soittolistoihin? Älä koskaan aliarvioi musiikin voimaa ja sen vaikutusta sekä sinuun että asiakkaisiisi. My In-Store Radio on erittäin tehokas työkalu kauppiaille, vähittäiskauppaketjuille, ravintoloille, hotelleille ja kaikille, jotka haluavat vaikuttaa asiakkaisiin, lisätä myyntiä ja motivoida työntekijöitä. Laaja musiikkivalikoimamme antaa sinulle mahdollisuuden luoda täydellisiä soittolistoja kaikilla niille kappaleille, joita asiakkaasi rakastavat ja tunnistavat. Joka päivä luomme uuden dynaamisen soittolistan mieltymystesi perusteella. Jatkuvasti päivittyvän ja koskaan itseään toistamattoman. Käymme läpi jokaisen kappaleen alustallamme varmistaaksemme asiakkaille parhaan mahdollisen musiikkikokemuksen. Toisin kuin kuluttajille suunnatut suoratoistopalvelut, My In-Store Radio on täysin lisensoitu ja laillinen kaupalliseen käyttöön yrityksessäsi. My In-Store Radio on taustamusiikin suoratoistopalvelu, joka on suunniteltu erityisesti nykypäivän musiikkitietoisten brändien tarpeisiin. Tiedämme, kuinka saada yrityksesi kuulostamaan upealta. My